No niin. Tässä sitten yritetään testata tätä minulle uutta web-kameraa, tai tämä on tytöltä lainassa, ja katsotaan nyt miten tämä onnistuu, tämä mun äänitykseni tai videointi tässä. Tämä nyt ei ole sen kummemmin ihmeellinen video, mutta tässä testailee ja joskus tulee laitettua näitä videoita YouTubeen. Yksi mikä mua on viime päivinä naurattanut on semmoinen nuori kaveri, joka on niin sanotusti uskovainen, mutta vaikuttaa hyvin sekopäältä tämä, mitäs tää laustaa, Ansel Sam Patriot, eli tämä nuori kaveri, joka hyvin sekopäisiä videoita tekee ja kokee tätä Jeesus-hommaa koko ajan. Tämä vaan osoittaa sitä, että kuinka uskonto tekee ihmisen sekopääksi, jos se on jo aikaisemmin ollut. No se sitten, että uskooko joku ihminen Jumalaan, niin se on jokaisen henkilökohtainen asia, ja itse en tällä hetkellä usko Jumalaan, koska Jumalan olemassaoloa ei ole koskaan pystytty tieteellisesti todistamaan. Mutta tähän asiaan voidaan palata sitten myöhemminkin, mutta ei tässä taas kummempia, että tässähän tämä video sitten olikin.